No niin. Okei, nyt päällä. Joo. Moi! Kerrotaanko me meidän päivästä? Joo. Mitä sanoit silloin? Häh? Niin, me upottiin mereen. Sinä upoit. Niin, minä upotin mereen. Me ollaan kirjakieltä taistetta. Joo. Me ollaan Mäkkärissä. Joo. Hakaniemessä. Joo, me ollaan käyty myös Ruoholahdessa. No niin. Ja Stokkalla Katajan kanssa iPadin katsomassa ja mitä muuta? Vai? Niin. Eiköhän vähän näiden Ranskiksen rakkaustarina. Tässä on Anna-Liisa. Loppuaika. Tässä on Pekka. Niin tajutte, että Pekka on aika pätkä. Ja Anna-Liisa ei tykkää pätkistä. Sitten Pekka menee ja Anna-Liisa. Joo, very sad. Okei. Seistä Anna-Liisa. Ei ole Pekan kanssa. Okei. Jos me nyt jatketaan syömistä. Hei hei.